Noin, Nikke. Joo, arvelin tässä näin pääsiäisen kunniaksi, niin tehdään nyt yksinkertainen munaruoka. Eli ei ruveta mitään matkomaan tuntikausia, vaan ihan yksinkertaisesti paistetaan kananmuni. Tämä on yksinkertainen, ainakin jopa meikäläinen niin osaa tämän tehdä. Niin jos mä en ole kananmunia paistoa, niin munia on hyvä olla. Kananmunia. No tässä niitä löytyy. Minä tein 4 munnoa ainakin laittoa tuohon. Sitten tietysti voita paistamiseen ja no lasta olisi hyvä olla, että saat vähän sitä nykytellä siihen 1,5 tuntia se. No. Ja vähän sen suoloa. Minä käytän tätä. Tämä mineraalisuola on hyvä ja tämä on sillä tavalla sydänystävällistä. Tätä tullaan käytettyä aika paljon, mineraalisuo. Mutta sinänsä tässä on hyvin yksinkertaiset raaka-aineet. Ja tämä minusta, tämä on hyvä eväs on paistettu kananmuna. Kyllä sitä syö ihan, ei siinä mitään. Pannaan nyt ensin tuohon voita ihan. Voita pannaan vähän sen siihen sulaamaan tuohon, eli voissa paistetaan. Kyörät voita siihen. Nuuhi. Kyörä voita. Siinä se sulla. Panna vähän isommalle. Kananmunat on vähän semmosia, kun minä suoraan lissin ne tuohon pannulle, niin jos niissä sattuu olemaan pillaatunut muna, niin tämän silloin koko paistettu muna pilalle, niin kannattaa erillisen kuppiin niin lisätä nämä kananmunat. Niin se on sitten aina näkyy, että onko se että hyvä tuore muna ja kippoo sen tuohon ja toisen särkkyyn, niin se käy siinä sapi. Jos tullaan epäkuntoinen muna, niin sopi sen, niin sitä viskata mehtä. Näin se pitää tehdä ihmisen tässä hommassa. Jos tuo nyt ensin tuossa lämmetä, jos oikein levy on. Levy jääpi pialinni. Entäs sitten? Tosiaankin tässä eletään nyt tätä piesijäistä. Piesijäistä. Minä tuossa kun se on syötyä, niin lähden nyt sitten purkamaan viimeisellä OK:n jarrusysteemiä. Otan sieltä tuon piäsylinterin pois polokimesta. Pitää niihin vaihtoa tiivistettä ja sitten ruveta keinottelemaan uudet nuo jarrupinnat siihen jarrukenkki. Semmonen olisi tiijossa, mutta paistetaan nyt kananmunia muutama tässä ensin. Tämä on nopea tämmönen helppo, eikä tarvi. Tässä on sitten vaikka lenkkimakkaroa syöpi aina niin siinä ohessa, niin tullopa hyvää ruu. Ihan semmonen ihan hyvää evää. Tuossa on onkin lenkkimakkaroa. Kellä on lenkkimakkaroa. Meitä tuli jo paketti. Perkele alas. Minä tulen, etkä osommi. Minä lenkkimakkaroa minä en laita tuohon. Periaatteessa voisi laittaa tuohon ja paistoa, ei sinne mitään. Sitten on metsästä ja makkaroa ottaa ruisleivän kanssa, niin hyvä. Mä oon mitään, maistuu hyvältä tämä lenkkimakkara ihan kylmänäkin tällä tavalla tuon kananmunan kanssa. Vähän pienemmälle levyä ja ruvetaan rikkomaan siihen noita munia. First egg on siinä. Second egg.
vähän rikkoo tuota keltuvasta, niin ei jää semmonen möykkyys. Third egg. Kolmas muna. Minä teen neljän munan. Munan. Pannaan nyt vielä yksi siihen, niin tullaan hyvää emää. Paistettu kananmuna on ihan hyvää enää välillä. Ja on noppeja helppo. Noppeja helppo pöhtee. Ei. No in no time. Siinä on world egg, eli neljäs muna. Siinä vähän sitten. Ja on siinä. Noin nikke. Ja pikkusen siinä kovettua ja tuota lisätään vähän siihen suoraan. Siinäpä se muna valmistuu. Nyt voidaan panna vähän sen siihen suolaan. Tämä on vähän semmoista niin kuin miedompaa tämä mineraalisuola. Niin tässä nyt ei sama maku, jos mä en oo suohan, niin pitää pikkusen enempi laittaa. Ei tietysti tolokuttomasti. Otan nyt tuossa lautasen itselle. No ruisleipää tietysti kanssa. Oiva pattes. Jos leikata poikki, niin olisi helpompi tuota. Helpompi kiänte se nuurin päin. Ta. Voidaan kiänte se nyt tuossa. Kahto, että onko se ruskistunna. Ei ole vielä. Semmonen pikkusen ruskee pinta tullu, niin se on ihan hyvä. Tämä on yksinkertainen eväs. Ja ihan hyvän makuista. Ja leikata neljään ossan nämä helpompi kiänte. Mä en nyt pysy jo koussa tämä. Oikeastaan kiänteet tuon ja saisi lisätä suoloa tänne. Toisellekin puolelle kannattaa lisätä suolaa. Suolaa, enempi suolaa. Makiri rumpuun on. Mikä se on? Makiri rumpuun.
Se on vähän semmoinen rusehtava kun on, niin silloin se on. Kannata ihan kärskytten mustaksi. Hyvältä näyttää. Sitten on tuossa vielä jälkiruuaksi kahvia, jos otan täytekaakkua. On tuota vattu täytekaakkua, ihan ostokaakkua. Eiköhän tällä nyt näillä vähän aikaa pärjää. Kyllä tämä alat tästä pikkuhiljaa olla. Se on semmoinen vähän rusehtava kun on, niin se on ihan hyvä. Näin se on. Siitä valmistu. Nopea lounas. Ja nämä kananmunista näin piesiäisen kunniaksi. Semmoista. Ei kun syö.